Onko se Racketon, rackleton, racklon, rackletton. Se on raketlon. moi? Mistä tässä racketlonissa on oikein kysymys? Tämä on 4 mailapelilajin yhdistelmä ja tosi monipuolinen urheilumuoto. Ja laittaa treenikamat päälle, niin me näytetään. Joo. Racketon on mailapelien moniottelu, eli se koostuu 4 eri lajista: pingiksestä, sulkapallosta, squashista ja tenniksestä. Eli idea on se, että lähdetään kevyimmästä pallosta raskaampaan palloon ja sama mailojen osalta, eli kevyimmästä mailasta niin raskaampaan mailaan. Pistelaskusysteemi Racketlonissa on sellainen, että jokainen laji on samanarvoinen, pelataan 21 pisteeseen ja eniten pisteitä kerännyt pelaaja voittaa. Tosiaan tuosta otteesta sen verran, että se tosiaan kannattaa olla se ote semmoinen hyvää päivää tyyppinen rento ote, niin että mailla menee tämän käden myötäisesti tämä kulma, että ei kannata olla näin tai mitenkään näin. Ja tosiaan tuo etusormi, niin se on yllättävän tärkeää, että se on siinä mukana, että se tasapainottaa sitä ja pystyy rannetta käyttämään silloin paremmin molemmin puolin. Kokeillaan uudestaan. Racketlon sopii periaatteessa ihan kaikille. Semmoinen pelaaja, joka on pelannut vähän koulupingistä, mökkiä, sulkapalloa ja vähän squashia ehkä käynyt kokeilee, niin voi tulla ihan rohkeasti mukaan, että kaikille löytyy sopiva taso. Et ihan rohkeasti kannattaa tulla kokeilemaan vaan. Otetaan jo lapaan kiinni, eli nyt me tiedetään, että se pallo pyrkii yläkierteellä nostamaan tästä sun mailasta sen ylöspäin, niin me laitetaankin vähän niin kuin enemmän sitä lavan kulmaa kiinni. Kokeillaan tolla. Noin. Upeasti lähti heti. Mutta aloittajalla se on myös niin kuin monipuolinen tapa harrastaa eri liikuntamuotoja ja niin kuin motivoiva tapa alkaa treenaa eri lajeja. Ja sitten kuitenkin Suomen niemi on täynnä erilaisia pingis, kössi, tennis, sulkapalloseuroja, jotka ottaa avosyliin vastaan uusia jäseniä ja järjestää peruskursseja ja näin poispäin. Ja myös nykyään on Racketlon seuroja yhä enenevässä määrin, jotka kanssa ottaa vastaan uusia jäseniä. Niin voin suositella kyllä ihan kenelle tahansa. No niin, sulkapalloa seuraavaksi. Minkä verran sä oot pelannut sulkapalloa? Mökillä kesäisin ollaan vähän pelailtu. No niin kuin suuri osa suomalaisista. Katsotaan miltä sulkapallo näyttää. Ja meillä on tosiaan nyt aito sulkainen sulkapallo. Tämä on ehkä näin välineissä se suurin ero siihen mökkisulkapalloon, mutta pallo lentää ihan samalla lailla ja yhtä pitkälle kuin muovisulallakin. Ei muuta kuin kokeilkaa. Racketlonia voi harrastaa ihan harrastelijatasolta aina kilpatasoon saakka. Eli tosiaankin voi tulla mukaan nollakokemuksella tai sitten myös jotkut ammattiurheilijat käy välillä kokeilemassa Racketlonia. Eli tätä pelataan kovalla tasolla, on A-luokkaa, kilpaluokkaa ja siitä sitten alaspäin. Ja myös seniori- ja junioriluokkia löytyy. Okei, tämän squashin tärkein pointti heti alkuun on se, että tämä pallon pitää olla lämmin. Eli vaikka lämpimän veden alla tai ihan kuuman veden alla tai sitten kengän alla näistä palloista niin kuin tehdään lämmin ennen kuin me aloitetaan pelaamaan, koska silloin se pallo pomppii, kun se on lämmin. Ja tässä mulla on 2 palloa. Kylmä pallo, niin kuin näkyy, niin se ei pompi juuri ollenkaan. Ja sitten kun mulla on lämmin pallo, niin se pomppii ihan eri lailla. Eli me ei saada peliä aikaiseksi, jos pelataan kylmällä. Eli kokeillaan tästä lämpimällä pallolla, niin mä laitan, eli vuorotellen lyödään ja sieltä noin just hyvä. Racketlonin isoin haaste on varmasti treenaaminen syystä, että on 4 lajia. On vaikea aikatauluttaa treenejä, on vaikea opetella kaikkia tasaisesti. Se on isoin haaste, mutta se on samalla myös se palkitsemin asia, kun sitten oppii myös ehkä nopeammin kuin vain yksittäisessä lajissa oppisi. Miten tennis eroaa muista Racketlon lajeista? No tää on tietenkin lajina, mitä päästään pelaamaan ulkona. Että ainoa laji, mitä voidaan harjoitella ja pelata ulkona. Ja kesällähän paljon tennistä Suomessa pelataankin. Ja ehkä pistelaskujärjestelmä poikkeaa eniten myös tennikseen nähden. Eli tässä ei niinkään pelata gameista eikä eristä, vaan Racketlonissa on paljon yksinkertaisempi tämä pistelaskujärjestelmä. Eli pelataan ikään kuin pidennettyä tiebreakia. Eli sinne 21 pisteeseen niin kuin kaikkia muitakin lajeja. Ja aina pelaajalla on 2 syöttövuoroa ja sitten syöttövuoro vaihtuu. Siinä on ehkä ne oleellisimmat erot tenniksessä
raketlonin ja normaalitemniksen välillä. Joo. Katsotaan vielä vähän sitä Joo. rystyotetta. Eli mailan kulma samalla kuin pingiksessä, niin täältä. Ei muuta kuin nähdään kentällä.